Niin, tervetuloa seuraavaan osaan Manki-projektia. Ja tällä kertaa olisi vuorossa laittaa vanteet, renkaat, minttiin. Tosiaankin näistä on odotettu tuo lakka pois maalinpoistoaineella. Ja olisi tarkoitus nyt vahata nämä. Sekä putsata nämä ja sitten laittaa uudet noin rengastussilla noin merkinnät. Tosiaankin on tullut ostettu tällainen rengastussi. No niin, elikkä nyt olisi tosiaankin vanteet kiiloteltu ja renkaat olisi vähän putsailtu ja kiiltää aika hyvin. Sieltä eka rengas ja tässä nyt hetki menee, mutta palataan asiaan sitten, kun mä oon saanut tänne ekan puolen tehtyä. No niin, eli nyt olisi tosiaankin ekat rengastekstit laitettu. Olisi tarkoitukseen kiilottaa tää imukaula sitten kaasarista. Ainakin näillä näkymin maalaan mustaksi toi tosta toi korkki. Ja sitten kiilottaa tuo kohokammio ja maalata metallihohto pudaseksi toi kaasuttimen runko. Tosiaan otin tuosta imukaulasta sen ihme merkinnän tosta pois sekä sitten ne jäljet tän valmistamisesta. No niin, eli nyt olisi toi imukaula hiottu ja se kiiltää nyt jo ihan hyvin. Vedin tosiaankin ekaksi tollasella P120 hiemapaperilla ja jonka jälkeen vedin tolla P180 sitten P600 ja P1200. Käytin apuun tuollaista ruuvia, niin saan kaikki pienet kolot tuolta. No niin, eli siinä olisi nyt vähän kiilloteltu tota imukaulaa. No niin, eli nyt olisi vuorossa kiilottaa tää kohokammio. Ja ihan ekaksi mä vedän tällä karun kielellä ton joka paikasta ja sen jälkeen dremelillä tuolla teräsharjalla. Siinä on kaasuttimen runko nyt teipattu ja puhistettuna. Sitten olisi tarkoitus kiillottaa myös tämä ihme korkki, mihin tulee kaasua eriä. Joo.
Siinä olisi tosiaankin nyt se kiillotettuna. Tosiaankin, siinä olisi nyt kaasari maalattuna, eli vedin tosiaankin näihin imukaulaisiin tuohon K-kammioon ja sekä tuohon korkkiin, niin vedin tosiaankin akryylilakan ja sitten itse kaasarin tähän runkoon, niin vedin ton punaisen metallihohtomaalin ja sitten alkydilakan. Siinä on tosiaankin 3 kerrosta maalia ja sitten 2 kerrosta lakkaa.